No moikka. Koitetaan vähän elvyttää tätä sarjaa. Nimittäin siitä on aika pitkä aika, kun mä ton ekan osan tein. Vois koittaa tehdä nyt vähän uudella sydeemillä. Mulla on nyt tämmönen uusi strategia, miten mä rupean toteuttamaan tätä. Viime kerralla oli vain joku silloisen firman asiakas, niin mä ajattelin, että nyt mulla on parempi konsepti. Mä ajattelin, että mä teen nyt niin kuin Finderilla, otetaan täysin satunnaisotannalla yritys. Mä oon vähän rankannut, eli mä oon laittanut verkkokaupat ja sitten liikevaihdon niin kuin 0,4 miljoonasta tänne 20-100 miljoonaa. Eli mä yritän tästä nyt niin kuin ottaa satunnaisotannalla jonkun yrityksen ja lähdetään katsomaan sitten niiden niin kuin hakukonepuolta, että miten se on toteutettu ja mitä juttuja mulla tulee sieltä esille, mitä voisi parantaa, mitä juttuja on tehty hyvin sun muuta. Ja tehdään vaan tommonen niin kuin perus SEO-analyysi. Mä yritin tätä tekniikkaa aikaisemmin ja tää Finderin kategorisointi ei välttämättä ole mikään maailman paras aina, eli toivotaan, että tällä kertaa onnistuu paremmin. Eli sivuja on 13, niin otetaan 1-13 ja generoidaan luku siitä 5, eli mennään sivulle 5. Ja täältä sitten noita on 15 aina yhdellä sivulla, eli 15 1. Mä oon just katsonut tätä firmaa hiljattain, mutta mä en muista, että mitä tässä tapahtui, niin voidaan tehdä tänne. Tiedän ainakin, että tää on hyvä esimerkkitapaus, mitä voi lähteä tutkimaan. Et on oikea verkkokauppa eikä joku, joka on vaan merkattu verkkokaupaksi ja sitten sieltä ei oikeasti välttämättä myydä mitään tai ei ole niin silleen optimaalinen hakukoneoptimoinnille, mutta verkkokauppahan nyt on lähestulkoon aina niin kuin täydellinen hakukoneoptimoinnin kandidaatti. Joo, eli 16 miljoonaa liikevaihto, aika iso yritys on kyseessä silloin etusivulla. Tällaisesta firmasta voi niin kuin lähtökohtaisesti sanoa, että niin kuin aika harvoin näen tämän kokoisissa firmoissa mitään niin kuin hirveän kriittisiä ongelmia on siinä hakukoneoptimoinnissa, mutta sitten monesti saattaa olla niin, että kun koko kasvaa ja sitten samalla tämä sivuston auktoriteetti kasvaa, niin sitten siinä ehkä vähän monet saattaa laiskistua, ettei tarvitse niin hirveästi niin kuin pistää panosta siihen hakukoneoptimointiin niin kuin sisällön tuotannon puolella tai muuten, koska sitten vaan se sun sivuston auktoriteetti hoitaa niin kuin työn sun puolesta ja ei tarvitse niin kuin osata tai tehdä mitään. En sano, että koko pandalla asia olisi näin, mutta niin kuin monella saattaa olla. Liikenne on pienessä laskussa ollut niin kuin 2024 vuodesta. Nämä on kaikki niin kuin, mä analysoin vaan dataa. Tässä ei ole tarkoitus loukata kenenkään tunteita, joskus sitäkin sattuu, vaan mä analysoin dataa ja niin kun siitä voi päätellä monia asioita, mutta monia asioita myös ei voi. Eli jos on laskusuuntaista liikenne, niin se voi joko johtua, että hakukoneoptimointia on tehty eri tavalla tai sitten ala on vaihtunut tai siihen voi olla miljoona eri syytä, mutta mennään vaan sen datan perusteella, että miltä tämä data meille näyttää. Eli tällä hetkellä datan perusteella liikenne on ollut laskussa. Tuosta voisi katsoa, tässä näkyy sitten tässä alemmassa graafissa, että kuinka hyvin avainsanat sijoittuu Googlessa, eli kuinka paljon on ekan 1-3 sijoilla, kuinka paljon on 4-10 sijoilla, eli tässä nyt jonkun verran muutosta on tosiaan sielläkin saralla tapahtunut, mutta ei mennä niin paljon nyt näihin tommosiin juttuihin, että katsotaan enemmän vaan mitä niinku tuotteita
Ahrefsin mukaan koko panda myy, mitkä on suosittuja tuotteita ja katsotaan vähän, että miten niitä on niin kuin toteutettu. Täällä on just hajuvettä, tässä tulee kaikkea tällaista brändinimeä ja no tässä on myytävää brändiä sitten kanssa ynnä muuta. Niin mennään ihan, tää on tietysti ei ole mikään semmonen niinku video, että mä vaan tykitän tästä niinku suoraan, että hei tässä on juttuja, vaan mä niinku teen tän silleen, miten mä tekisin oikeasti töissä ja se ei ole mitään hätiköintiä, vaan siinä tosiaan pikkuhiljaa katsotaan, tulkitaan asioita ja tutkitaan asioita ja pikkuhiljaa se kokonaiskuva alkaa sitten aukeamaan, että nämä ei ole mitään TikTok-videoita sitten. Toki näistä voi leikata jonkunlaista juttua, mutta ei ole mikään semmoinen 3 minuutin tykitys, vaan ehkä enemmän haluan avata tämmöistä videosarjaa, missä vaan yleisesti niin kuin tutkitaan suomalaisten firmojen niin kuin hakukoneoptimointia ja verkkokaupan toimintaa ja haluan vaan näyttää, että miten mä teen tätä työtä ja ehkä joku voi oppia siitä jotain ja sitten samalla ehkä niin kuin, tietysti kiva heittää niin kuin näistä firmoista juttuja, että on isoja yrityksiä, mutta monesti siellä sitten saattaa olla kuitenkin jotain semmoisia asioita, mitkä ei niin kuin, välttämättä vastaa semmoisia perus niin kuin, hakukoneoptimoinnin juttujakaan, perusteita siis. Eli katsotaan nyt tosiaan, että mitä täällä on. Tuoksut. Voisi kuvitella, että koko pandalla tämmöinen kategoria voisi olla ihan hyvä. Ainakin ton haun puolesta. No. Tekstiä on jonkun verran täällä, mutta näyttää, että ei ole siis millään tavalla minkäänlaista hierarkiaa otsikoiden kanssa. Ja mun mielestä näyttää, että täältä puuttuu nyt niin kuin ihan toi H1-otsikko kokonaan, niin katsotaan täältä tällä työkalulla. Joo, eli tämä Ahrefsin työkalu on muuten tosi kätevä. Itse tulee käytettyä tätä nykyään tosi paljon. Tästä näkee niin kuin suoraan titlen, metadescriptionin ja sitten ton otsikkohierarkian. Eli nyt näillä on H1-otsikkona, mä kyllä näen sitä, että missä se täällä on, mutta niin kuin HTML, niin H1 on tuoksut. Eli nyt jos mietitään sitä, että me halutaan hajuvesi avainsanaa, joka on yksi haetuimmista, no Ahrefsin mukaan haetuin yksittäinen tällainen tuoteryhmä, minkä avainsanaa haetaan. Se on nyt siellä 2-3 tippunut. Ei tule ketään koko pandan sivuille sieltä, niin tämä nyt on aika peruskamaa, että niin kun sulla pitää olla sitä sanaa, mitä sä yrität niin kun Googlelle opettaa, niin täällä sivuilla, mutta tää olikin nyt tämä etusivu, mutta pistää se pois, että mä tsekoilen enempää. Mutta tosiaan tuoksut, eli otsikkotasolla tuoksut, hajuvedet. Siellä on ensimmäinen hajuvedet sana niin kuin otsikkotasolla ja joo, eli se on nyt niin kuin H2. Eli jos nyt miettii tätä niin kuin otsikkohierarkiaa, että H1 on tuoksut ja vasta H2 hajuvedet eikä hajuvesi, tai ihan hyvä toi monikko, että kyllä Google sen siitä niin pitäisi tajuta. Mutta tosiaan niin kuin tällä otsikkohierarkialla nyt kuitenkin se on nimenomaan hierarkia, että H1-otsikko on niin kuin tärkeimpiä signaaleja Googlelle, että mitä siellä sivuilla on. Ja tällä hetkellä me ilmoitetaan Googlelle nyt, että siellä sivuilla on tuoksuja. Ja titlessä, joka on lähes yhtä tärkeä, ellei yhtä tärkeä, en osaa varmuudella sanoa, mutta niin kuin yksi tärkeimpiä signaaleja myös. Siellä ei ilmoiteta Googlelle, että tällä sivulla on hajuvesiä, vaan tällä sivulla ilmoitetaan, että tällä sivulla on tuoksuja. Niin se nyt ei niin kuin ton avainsanan kannalta ole niin kuin kovinkaan hyvä idea.
Ja sitten ehkä tämä, että nyt niin kuin otsikkohierarkia on se, että ensin tulee otsikko H1 ja sen jälkeen tulee H3-otsikkoja, eli niin kuin HTML:ssä nämä tuotteiden otsikot on niin kuin merkattu H3, eli jos nyt mietitään, että H1 on tärkein, H2 on niin kuin toisiksi tärkein ja H3 on sitten kolmanneksi tärkein ja sen jälkeen tulee se, mitä on leipätekstissä. Niin nyt me niin kuin ilmoitetaan Googlelle ensinnäkin, että tässä on vähän nyt tällaista niin kuin järjestyksellistä ongelmaa myös, että eka tulee H1, pitäisi tulla seuraavaksi H2. Ei se nyt niin justiinsa ole aina, mutta niin kuin se voisi olla paremminkin. Ja nyt me ilmoitetaan Googlelle, että näissä aika tärkeissä otsikoissa, niin tällä sivulla myydään, no siinä on parfum niin kuin toisella kielellä, mutta ei se ole silti hajuvesi avainsana. Sitä ei esiinny niin kuin missään näistä tuotteista tuotetasolla. Ja se esiintyy nyt yhden kerran H2-tasolla, toisen kerran, kolmannen kerran H2-tasolla. Eli sitä on täällä sivuilla, mutta se ei niin kuin kovin montaa kertaa nyt esiinny. Ja varsinkin kun kyseessä on tällainen niin kuin iso haettu avainsana, niin tässä on nyt niin kuin 300 sanaa tekstiä, 279 sanaa tekstiä hajuvesistä, niin se ei niin kuin Googlelle ole kovin hyvä signaali siitä, että te olette niin kuin asiantuntijoita tässä avainsanassa. Et tällä hetkellä nyt 2 tärkeintä signaalia Googlelle, title ja H1, signaloi, että täällä on jotain muuta kuin hajuvesiä. Ja sitten missään tuotteissa ei sanota hajuvedestä mitään. Eli H3-tasolla ilmoitetaan ainoastaan jotain muuta myös. Burberry, brändi, iso brändi, Versace, iso brändi, Armani, iso brändi. Eli nyt ilmoitetaan, että täällä on Burberry, Versace ja Armania, mutta ei niin kuin kunnolla suomeksi, että mitä niiltä. Että parfum, eli yksi leipätekstin sana, ilmoittaa toisella kielellä, ulkomaisella kielellä, että täällä saattaa olla niin kuin hajuvesiä, mutta se signaali ei vaan ole nyt kovin vahva tällä sivulla niin kuin Googlen suuntaan. Mikäs otsikkotaso toi oli toi? Koe tuoksut uudella tavalla. Sitä mä en edes niin kuin näe tässä, eli periaatteessa tämä ei sitten varmaan HTML:ssä ole ollenkaan mikään otsikko, vaan se on sitten vaan niin kuin muokattu isoksi, mutta leipätekstissä se on, tai siis täällä tekstissä se näyttää niin kuin, se on leipätekstiä, mutta täällä se vaikuttaa siltä niin kuin siinä olisi otsikkotaso, jos nyt en väärin tosta näe, mutta tosiaan nämä vois, mitä mä nyt tekisin tähän näin, niin ensinnäkin saman tien noi title ja H1, sinne se hajuvesisana. Mä en ole varma tästä käytännöstä, mutta niin kun, jos nyt loogisesti miettii, että mä en niin kun nyt välttämättä näistä tuotteista haluaisi Googlelle niin kun signaloida ehkä mitään. Eli ne vois niin kun laittaa leipätekstinä, eli toi H3-otsikointi ehkä pois, tai sitten jos se H3-otsikointi jätetään, niin sitten siinä voisi olla sitten myös niin kuin, katsotaan vielä, että miten se on merkattu. Joo, eli se on niin kuin koko toi teksti on se otsikko, vaikka se tässä näyttää tosiaan isommalta toi ja toi näyttää pienemmältä, niin se on niin kuin sitten siellä koodissa muokattu niin, että tämä näyttää isolta, mutta toi näyttää pieneltä. Eli tämä koko teksti on H3-otsikko, niin tuohon nyt voisi vaikka laittaa se hajuvesi sitten. Et varmaan ei se huono olisi ainakaan niin, ja en ole varma tosiaan, että onko se kumpi olisi parempi välttämättä, mutta kumpi vaan näistä olisi parempi kuin tämä, mitä se on nyt. Eli nyt signaloidaan Googlelle jotain, niin kuin missä ei sitä sanaa ole ollenkaan ilmoitettuna. Toki kyllä Google tuosta parfyymistä ja ehkä niin kuin kontekstista voi ymmärtää jonkun verran, mutta kun me nyt yritetään Suomen nettiin ja Suomen Googleen optimoida sanaa hajuvesi, niin mut joo, jompikumpi olisi parempi kuin tämä, mikä nyt on. Sitten seuraavaksi varmaan nämä tekstit kuntoon, eli enemmän
varmaan niin kuin enemmän tekstiä, 3 kertaa enemmän tekstiä, eli se olisi varmaan ihan hyvä. Ja sitten tosiaan mun mielestä tämä on ihan hyvä niin kuin aihio periaatteessa tämä. Eli täällä on vähän linkkiä, lähtee poispäin, niin kuin sisäisiä linkkejä brändeihin. Pohja on hyvä, mutta tosiaan kannattaisi olla kyllä sitten se niin kuin määrä kunnossa. Mulla on semmoinen muistikuva, että mä olisin lukenut jostain, että joka on ristiriitasta, eli mä en ole itsekään varma tästä. Eli mä oon lukenut joskus jostain, että Google tulkitsee niin kuin, ei sen HTMLn perusteella, vaan sen, niin kuin, sen perusteella enemmän, että mikä niiden kokoero on. Mutta mä en ole varma ja mä en muista, että mistä mä oon lukenut tätä, eli unohtakaa toi, mutta ehkä joku tietää ja osaa sanoa, koska siis mä oon lukenut myös, että se HTML on ainut, mikä merkitsee, ja vaikka mä esimerkiksi tekisin näin, niin kuin tässä on tehty, että tämä on merkattu H2, mutta se on sitten niin kuin koodissa pienennetty, tyylitelty tämmöiseksi niin kuin leipätekstin näköiseksi, mutta toi on silti H2, niin sen toisen paikan, mistä mä luin, sen mukaan tämä tyyli olisi niin kuin huono, eli Google ei ymmärtäisi tästä sitä, ja toisaalta mä oon taas lukenut täysin päinvastoin jostain, mutta mä oon jäänyt miettimään sen jälkeen, että niin kuin, kumminhan päin se on. Itse tulee siis tehty aina niin kuin, ihan fyysisessä koossa, ne on tuossa niin kuin, tekstissä, että aika harvoin tulee HTML muutettua sitten noita kokoja, mutta jos joku tietää, niin vastatkaa, koska en ole varma. Sillä tavalla, millä mä teen, niin se on varmuudella ainakin oikein, mutta niin kun on vaan tullut vastaan joskus, että tämä voisi olla huono. Mutta joo, tuossa oli nyt niin, aika yllättävää se vaan on, että niin kun, noi on ihan perus hakukoneoptimointijuttuja ja ne ei ole kunnossa täällä sivulla. Ja nyt puhutaan niin kuin 16 miljoonan liikevaihdon firmasta. Että kyllä se yllättää, että miten sitä avainsanaa ei niin kuin saada sinne titleen. Vai onko se sitten niin, että ei vaan niin kuin kiinnosta? Vai mistä se johtuu? Kertokaa. Mä varmasti teen linkkariin jonkun viestin, että hei, tein tämmöisen videon ja ehkä mä laitan siihen koko pandan ja ehkä te koko pandalla voitte katsoa tämän videon ja kertoa, että miksi ja miksi näin, että perustelkaa mulle se, että miksi tämä olisi parempi kuin se, että tässä ei lukisi hajuvesi H1, tossa se muuten olikin. Hajuvesi H1 ja sitten miksi teillä on näin vähän tekstiä ja miksi teillä ei ole titlessä hajuvesi avainsana. Mut joo, eli tossa nyt oli tommonen eka, mikä tuli vastaan ja siellä oli ns. Kaikki perusteet ei kunnossa. Niin katsotaan vielä vähän, että tuosta hajuvesi avainsanasta backlinkkejä, eli sitä ei ole niin kuin linkitetty myöskään, että siihen ei ole minkäänlaista sivukohtaista auktoriteettia myöskään rakennettu sille hajuvesi avainsanalle. Mutta muistakaa nyt kaikki ihmiset, että kun puhutaan tämän kokoisesta kaupasta, niin siellä on niin älytön määrä niitä tuotteita ja sitten sitä pitää myös vähän priorisoida, että mitä halutaan myydä, mihin niitä niin kuin digimarkkinoinnin budjetin paukkuja laitetaan jne. Eli vaikka sieltä löytyy niitä niin kuin epäonnistumisia, niin saattaa olla jo, että johonkin muuhun alueeseen on panostettu, niin sen takia, niin kuin mä sanoin tuossa alussa, että mä nyt menen vaan tämän datan pohjalta ja ketään ei ole tarkoitus kenenkään mieltä pahoittaa, ehkä enemmän haastaa niin kuin näitä käytäntöjä, että se mun mielestä tulee tosi usein vastaan niin kuin ihan Suomen linkkarissa ja sitten kun tätä työtä tekee, eli
niin kuin analysoi näitä eri yrityksen verkkosivuja, puhuu eri yrittäjien kanssa niin kuin niiden hakukoneoptimoinnin niin kuin tekemisestä ja historiasta ja kaikesta, niin mun mielestä se tulee niin kuin tosi usein esille, että se tietotaito Suomessa ei välttämättä ole kovin korkealla tasolla. Ja en halua suolata myöskään niin kuin Suomen tekemistä, että se johtuu siitä, että täällä on niin vähän kilpailua, että pienemmälläkin pärjää ja vähemmälläkin pärjää, mutta kyllä silti niin kun ne, ketkä siellä huipussa on, niin niillä on ne hakukoneoptimoinnin perusasiat kunnossa ja hyvin tehty. Eli kyllä Suomessakin se pitää hyvin tehdä, jos haluaa siellä kärjessä olla niin kun jollakin tasolla. Eli mun mielestä se vaan on toistunut niin paljon niin kuin ihmisten puheissa ja niitä, ketkä tätä työtä tekee ja niitä, ketkä sitten ostaa sitä palvelua, että se on huonoa se tekeminen yleensä ja monilla yrityksillä. Ja siellä on niitä hyviä tekijöitä ja hyviä osaajia, mutta mä haluan ehkä niin kuin elvyttää tätä videosarjaa sillä ajatuksella, että ensinnäkin me tekijät opitaan ja mä ehkä pystyn antamaan mun osaamisella jotain uusille ja vähän vanhemmillekin niin kuin tekijöille, että mitä voisi tehdä toisin ja miksi, ja kehittää sitä omaa osaamista samalla kun tekee näitä. Joku voi kertoa mulle, että mä oon väärässä ja perustella miksi. Ja sitten toisaalta taas ehkä niin kuin yrittäjille ja yrityksille niin kuin niitä esimerkkitapauksia siitä, että mitä ei kannata tehdä, mitkä asiat on huonoja, mitkä on perusteita, mitkä asiat niin kuin pitää olla kunnossa, jos te haluatte pärjätä niin kuin verkkokauppana Googlessa muita vastaan. Eli mä haluan niin kuin elvyttää tätä videosarjaa ja nyt vähän säännöllisemmin tehdä näitä videoita ihan vaan sen takia. Mä tiedän, että tämmöisiä niin pitkiä videoita porukka ei nykyään jaksa enää katsoa, mutta mun mielestä olisi ollut mielenkiintoista nähdä tämmöisiä videoita silloin, kun mä aloitin itse niin kuin digimarkkinoinnissa ja yritin opetella, että miten hakukoneoptimointia tehdään. Musta tuntuu, että sitä tietoa on niin älytön määrä ja olisi ollut siisti nähdä, että miten sitä käytännössä tehdään niin kuin Suomessa ja suomalaisille sivuille. Me jatketaan vielä sekunti, mutta tuossa tuli ihan hyviä pointteja jo vastaan. Se voisi tietysti myös olla, että niin kun, mä en nyt tiedä millä alustalla tämä on, mutta yleensähän sinne alustaan saa myös niin kun ohjelmoitua sen niin, että ne titlet tulee niin kun automaattisesti jollakin tavalla. Eli te voisitte ohjelmoida koko panda, niin kun, katsotaan nyt vielä vähän noita teidän muitakin sivuja, että onko se sama. Tässä on näitä isoja brändejä, niitäkin haetaan niin kuin Suomessa aika paljon. Katsotaan vaikka toi Ritualsi tosta ja siellä on hyvin H1 on se pääavainsana, titlessä on pääavainsana. Metasta se tosiaan valittaa vähäsen, eli tämä nyt katkeaa kesken tämä teidän selitys siinä Googlessa ja se ei sitten tietysti niin kuin CTAn kannalta ole mikään välttämättä paras, että se tekee vähän siitä semmoisen niin kuin viimeistelemättömän näköisen, jos teillä on liian paljon tekstiä meta descriptionissa. Tämä ei ole SEO niin kuin mittari, eli tämän niin kuin tällä tekstillä ei ole silleen vaikutusta SEOon, mutta sillä on vaikutusta siihen, että miltä teidän yritys vaikuttaa teidän asiakkaille, että jos Googleen pistää Rituals ja sitten siihen tulee Rituals kauneuskauppasi verkossa, niin tässäkin voisi olla ehkä koko panda, koska nyt tämä ehkä vähän sekaa, että tässä on Rituals, että onko se Rituals se kauneuskauppa vai mikä, ja tässä voisi olla myös, tässä olisi tilaa vielä niin kuin teidän omallekin brändinimelle. Rituals-tuotteet koko pandalta, mahtuisiko? Mutta tosiaan tätä voisi vähän lyhentää. Mutta mulla on nyt heti semmoinen kutina, että täälläkään ei ole tekstiä. Joo, täällä ei ole siis tekstiä ollenkaan. Eli tässä on nyt ne niinku kaksi tärkeintä asiaa kunnossa.
Yes, mutta kolmas tärkein asia, eli teksti ja sen määrä, niin täällä ei ole ollenkaan tekstiä. Eli sitä voi sitten miettiä, että olisitteko te niin kuin korkeammalla siellä, jos sitä tekstiä olisi. Mutta tästä on niin kuin nyt hyvä esimerkki siitä, että no täällä on H1 ja title kunnossa, niin tällä niin kuin tosi korkealla auktoriteetillä, mikä koko pandalla on, niin sä oot niin kuin viitosena. Toki se Ahrefsin arvio, se voi olla vähän enemmän tai vähän vähemmän, mutta etusivulla kuitenkin. Jostain syystä traffic näyttää, eli liikennettä näyttäisi olevan niin kuin 0. Ehkä se voi olla, että Rituals on niin tunnettu brändi, että kukaan ei halua mennä mihinkään muualle kuin Ritualsin omille sivuille. Onko niillä muuten... Ettikös tää? Ei kun niin, mulla onkin tämä ulkomaalainen Google. En nyt rupea sen kanssa enempää kikkailemaan, mutta sieltä tulee nyt 0 niin koko pandan sivuille. Mutta joo, eli niin kun pelkällä H1 ja titlellä, että teillä on Rituals siellä ja näin iso auktoriteetti, niin sulla ei tarvitse olla tekstiä sivuilla. Eli mitä puhuin aikaisemmin siitä, että niin kun mitä isompi sä oot, niin sitä vähemmän sun pitää niin kun tehdä sen auktoriteetin takia, että Google vaan alkaa mennä vähän semmoiseksi, että niin kun, varsinkin tälle vähemmän kilpailussa maassa Suomessa, missä on vaan näin vähän ihmisiä ja niin vähän verkkokauppoja ja sun muuta, niin Google on silleen, että joo, teillä on auktoriteettia, että luotetaan, teillä ei ole mitään muuta täällä sivuilla, mutta kyllä te varmaan olette luotettava, kun teillä on noin korkea auktoriteetti. Eli no, asiat voisivat olla paremminkin, jos tekisitte tekstiä sinne. Saattaisitte olla top 1-2, todennäköisesti ette Ritualsia itseään voittaisi, mutta katsotaan joku muu brändituote, Lumene, mitä Lumene sanoo. H1, yes. Näissä ei voi pahasti mennä vikaa. Täällä on titlessä, mutta näyttää, että täällä olisi niinku metatekstiin jäänyt noi HTML-sarakkeet. Onkohan näin oikeassakin? Näkisinköhän mä tuon Lumene koko panda. Joo, ei se tossa ainakaan Googlessa näy, että jostain syystä toi Ahrefsi vaan sekoilee, mutta katsotaan nyt onko täällä tekstiä. Ei ole tekstiä. Eli sitä voi taas siitä miettiä, että olisiko sitä tekstiä tai vaikka edes yksi H2-otsikko, niin mitään, missä kerrottaisiin lisätietoja. Mutta tosiaan tässä on hyvä, että nyt on niin kuin H3-tasolla väkiselläkin tulee toi brändi niin kuin jokaisessa tuotteessa, mutta se tosiaan, jos ei sitä kerrota mitään tekstimuodossa, niin, tai ei ole silleen mitään niin kuin tietoa, niin ei se niin kuin hyvä ole. Ja tossakin menee taas vähän toi metateksti yli. Katsotaan mieluummin näitä tuotejuttuja suoraan, kun mä en enää kovin monta tee, tää menee muuten niin jäätävän pitkäksi tää video, mutta niin kuin, mieluummin ehkä näitä yksittäisiä tuotejuttuja, kun noi brändihommat on aina vähän oma asiansa. Hiuspanta, siellä 20 8000. Voi olla, että ei ole mikään koko pandan. Näitäkin aina muuten, jos mä nyt sanon koko pandalle, että hei, hiuspannat, niin sitten moni firma saattaa sanoa, että ei ne ole meille edes tärkeitä. Mutta niin kun mä väitän, että jos tää 7900 hakijaa, katsotaan kuinka moni näistä menee niin kuin näille ekoille sivuille. Glitteriin menee 2300 ihmistä, VS Designing sivuille menee 1200 ihmistä, Tokmanniin menee melkein 1000, Ninja.fi 648. Mä väitän, että vaikka jos sä myyt hiuspantoja ja vaikka hiuspanta ei olisi sun niin kuin prioriteetti, niin mä luulen, että sä haluaisit silti nämä ihmiset mieluummin sun omalle sivulle kuin, niin kuin kilpailijan sivulle tai jonkun muun. Jos sanoo myös yrityksille, että kilpailija, niin monet yritykset suuttuu siitä, että ei nämä ole meidän kilpailijoita. Mutta mä tarkoitan nyt en välttämättä kilpailevaa yritystä, mutta kilpailijaa avainsanassa, eli joku muu, joka kilpailee siitä samasta avainsanasta tai myy sitä samaa yksittäistä tuotetta, niin
mieluusti varmaan koko panda haluaisi nämä kaikki ihmiset, ketkä on tullut hiuspanta avainsanalla näille muille sivuille erittäin suurella todennäköisyydellä ostointentio niin kuin pääkopassa, että minä haluan ostaa hiuspannan, niin kukapa verkkokauppa ei haluaisi. Kyllä täällä aika paljon hiuspantoja on, että kyllä mä niin kuin uskon, että tällä hiuspantamäärällä niin kyllä se nyt niin kuin ihan merkityksellinen avainsana varmasti on. Tekstiä ei ole ollenkaan. Eli ja tämä meta-otsikko on liian pitkä. Niin, että kyllä tässä nyt niin kuin jokaisessa tuotteessa, näissä epäonnistuneissa tuotteissa, niin se samat niin kuin perusasioiden puutteet toistuu. Eli HTML, tai siis titlessä joko ei ole sitä avainsanaa ollenkaan, tai sitten H1 ei ole avainsanaa ollenkaan, tai sitten ei ole tekstiä ollenkaan. Ja ei ole, no täällä ei ole H3-tasoilla. Lukee se englanninkielinen, eli Google siitä vähän ymmärtää, mutta kyllä niin kuin suomenkielisellä sivulla niin se oikea avainsana olisi se suomenkielinen avainsana. Jos tässä voisi olla vaikka Dark Satin, hiuspanta, Thin Champagne. Jos se niin kuin brändin puolesta on joku ongelma, niin sitten laittaa noi kaikki tosiaan vaikka, tai laittaa tänne perään, että tämä koko teksti ja sitten hiuspanta, mutta ehkä siinä voi myös olla sekin ongelma sitten, että Google ei tykkää ehkä välttämättä siitä, että on hairband ja sitten vielä hiuspanta, että sitten se voi katsoa, että sä niin yrität spämmätä vähän joka paikkaan sitä, mutta ehkä tässäkin taas, että vaan nämä alennetaan nyt leipätekstiksi ja sitten kirjoittelisitte sen sijaan tänne ihan oikein. Se ei ole niin hirveän paha homma. Nyt tosin ilmeisesti Googlella on, mä en ole varma, että mikä juttu tämä oli, mutta linkkarissa vaan tuli vastaan, että ne on nyt vielä niin kuin, kiinnittää enemmän huomiota siihen tekstin laatuun, eli että se pitää olla selkeästi, varmaan nyt näiden tekoäly, niin kuin, on niin helppo luoda tekoälyllä tekstiä, että se tekstin laatu pitäisi olla kunnossa, että varmaan nyt saisi olla sitten kuvia ja niitä kuvia ja linkkejä ja taulukoita ja kaiken näköistä niin kuin FAQ-osiota ja vaikka mitä. Mutta puhutaan nyt niistä perusasioista vaan, että täällä ei ole tekstiä ja täällä pitäisi olla tämmöisellä näin isolla suositulla avainsanalla, niin täällä saisi olla varmaan 1000 sanaa tekstiä ainakin. Mutta jätetään nyt rauhaan. Mä tiedän, että tämä menee niin pitkäksi tämä video, että ei niin kuin kukaan jaksa katsoa tämän pidempään. Mutta tosta pikainen. Mun pääpointtina on niin kuin se, että mä katon mikä on ongelma ja sitten kun niitä ongelmia tulee vastaan, niin mä sanon ne ääneen. Ja mun mielestä koko pandalla nyt vaikuttaa isoin ongelma olevan se, että perusasiat ei ole kunnossa. Joskus niitä ongelmia, suurin osa perusasioista on kunnossa ja niin kun sä joudut kaivelemaan sitten, että mitä asioita tässä olisi parannettavaa, mutta koko pandalla se oli nyt aivan selkeä se, että mitä tässä oli parannettavaa. Että titlet, metadescriptioni, tekstit, H1, niin noin nyt kannattaisi ainakin laittaa kuntoon. Ja teidän niin kuin koko pandan auktoriteetilla, niin noi olisi todennäköisesti erittäinkin merkityksellisiä ja vaikuttavia tekoja niin kuin kokonaiskuvassa. Ja ei vaadi muuten paljon työtä, jos teidän, niin kuin, tulee sanottua teidän koko ajan, kun tekee tätä työksi ja tekee tätä ihmisille normaalisti, mä puhuisin asiakkaalle, niin kuin sille yritykselle, mutta koko panda niin ei vaatisi hirveästi koko pandan digimarkkinointitiimiltä käydä vaihtelemassa vaikka titlet ihan siihen siksi avainsanaksi. Vink, vink. Mutta joo, tämmönen video tällä kertaa. Mä haluan tehdä näitä ja tehdään tällä samalla konseptilla, että ne on niin kuin satunnaisotannalla. Nyt tuli ihan niin kuin mielenkiintoinen yritys heti vastaan, että tämmönen iso verkkokauppa ja sieltäkin vaan löytyi yllättäen, että haetuimmista niin kuin sivuihin linkittyvistä haetuimmista avainsanoista
niin niiden hakukoneoptimoinnin perusasiat ei ollut kunnossa. Eli paljon olisi tekemistä Suomen markkinoilla, jos 15 miljoonan firmankaan ei tarvi edes titleen laittaa sitä avainsanaa. Toki 15 miljoonan firma niin, ja yli 50 niin kuin Google tai Ahrefsin auktoriteetti tilastoinnin mukaan niin erittäin korkean auktoriteetin sivusto, mutta ei ole tosiaan pärjännyt noilla optimoinnilla ainakaan. Mutta sitten taas täällä Ritualsissa oltiin vitosena, vaikka ei ollut edes tekstiä sivulla. Eli nyt mä lopetan. Kiitos katsomisesta. Jos oman firman hakukoneoptimointi huolettaa, niin tällaista samanlaista analyysiä tarjoan maksuttomasti mun yrityksen kautta, kenelle työskentelen. Eli siellä tehdään tämmöisiä analyysejä syvällisempiä ja laajempia kuin tässä. Tässä tuli aika nopeasti vastaan, että mitä ne niin kuin perusongelmakohdat on, niin voi ottaa yhteyttä linkkarin kautta. Siellä saa laittaa viestiä. Laitan tuohon YouTube-descriptioniin vielä linkit, niin sitä kautta pääsee katsoa mun linkkaria ja voi laittaa viestiä, jos kiinnostaa oman firman hakukoneoptimointia ja miten sitä voisi kehittää. Niin yes. Kiitti vaan paljon. Moikka!